katsojat, tervetuloa Kilpaurheilu.fin urheilutestaajat ensimmäisen jakson pariin. Ensimmäisessä jaksossa käsitellään nopeutta. Jere, mitä tullaan testaamaan ja millä menetelmillä? Me lähdetään tuonne juoksuradalle meidän urheilija Aleksin kanssa. 30 metrin matka. Päistä löytyy valokennot. Mitataan aikaa. Sitten saadaan vielä vähän tarkempaa dataa näistä meidän kennoista. Lähdetään ensimmäisenä juoksemaan aivan normaalilla tapaan. Eli juoksijalla normaali juoksuvarustus ja katsotaan, että mihin meidän urheilija pystyy. Sen jälkeen viedään juoksijalta kädet. Kädet on kuitenkin aika tärkeä osa juoksua. Ja kun ne laitetaan lanteille, niin miten se vaikuttaa juoksemiseen? Selviää. Kolmantena. Kolmantena viedään juoksijalta hänen ainoa ulkoinen apuvälineensä eli piikkarit. Ilman piikkareita juostaan paljain varpain ja katsotaan kuinka käy. Ja sitten vielä neljäntenä juostaan tuollainen Suomi-spesiaali. Sieltä löytyy juoksijalta sitten vähän skeittikengää, toppahousua, toppatakkia, tumput kädestä ja tietenkin vielä pipo päästä. Näillä eväillä taidetaan lähteä sitten kohti juoksurataa. Selvä, tehdään näin ja tulkaa te katsojat mukaan seuraamaan, miten Aleksin käy. ...294 oli lentävä. 93 enkka. Kontaktiaika on 96 millisekuntia on keskiarvo ja lentoaika on 112 millisekuntia ja Elikkä Kimmo, mihinkä osatekijöihin jakaisit pikajuoksun, jotta juoksu voi olla tehokasta ja nopeata? no tietysti pikajuoksu jaetaan tuohon lähtöön ja sitten sen jälkeen lähtökiihdytykseen, sitten maksiminopeuden vaiheeseen ja sitten maksiminopeuden vähenemisen vaiheeseen. Jaa, no tää on mielenkiintoinen kysymys, että ei ole koskaan tullut kokeiltua, mutta uskoisin näin, että kyllä siinä nyt niinku ajassa tulee varmaan semmonen 2-30 niinku heti hidastusta ja varmaan niinku askel pituus ja kontaktiaikakin kyllä niinku kaikki niinku tasaisesti heikkenee, mä uskon siihen. Katsotaan miten käy. Kohta nähdään. Kohta nähdään. Miltä juoksu näytti? No kyllähän se heti oli paljon tahmeempaa ja tästä nyt nähdään sitten nämä tulokset, niin 195 oli sitten tuo askelpituus ja frekvenssi pysyy yllättäen kuitenkin suhkot samana, että askelpituudessa tehon tuottamisessa heti näkyy kyllä paljon ongelmia. 324, että siihen tuli noin 30 tuli sitten sitä heikennystä. Seuraavaksi sitten otetaan juoksu ilman piikkareita. Oho. Minkälaisilla fiiliksillä lähdetään siihen? Toivottavasti jalat ei aukea. No vähän samalla tavalla nyt kuin toi käsienkin kohdalla, että kyllä siinä samalla tavalla ne muuttujat muuttuu. Eli askel pituus vähän heikkenee, kun ei ole sitä kitka-ominaisuutta siinä sitten niin paljon on mukana. Että frekvenssi varmaan pysyy aika lailla samassa tai jopa pikkasen paranee. Okei, kohta nähdään. Kohta nähdään. Frekvenssi parani selkeästi näköjään ja askelpituus lyheni sen 20 senttiä melkein ja kontakti aika lailla samoissa ja lentoaika vähän pieneni. Seuraavaksi on vuorossa sitten talviasustuksessa juokseminen. Täällä meidän urheilija
vaihtaa vaatteita. Etukäteisarvio, mitä merkitystä silloin, että talvivaatteessa juostaan? No etukäteen arvioin, että noi kaikki muuttujat kyllä on, niin kuin muuttuu aika lailla tasaisesti, että tästä nyt voisi lähteä, että ei ole tätä nyt vielä kerennyt niin paljon spekuloimaan ja miettimään, mutta katsotaan miten käy. Kyllä se nyt sitten jo vähän hidastuu. Oliko jo väsymistä havaittavissa sitten? On vaikea juosta kyllä. Joo. Päivän juoksut on nyt juostu ja kovahan se Aleksi menikin. Talvivaatteet ehkä hiukan hidastivat tuota juoksun nopeutta, mutta lähdetään katsomaan, että minkälaista dataa me oikein saatiin tuolta juoksun radalta. Ja ensimmäinen dia, mikä meillä täällä näkyy, lentävä 30 metrin aika. Sieltä saatiin hyvät tulokset, eli piikkarit jalassa, lentävä 30 metriä 296, joka on erittäin hyvä aika. Kun vietiin juoksijalta Aleksilta apuvälineitä pois, niin pikkuhiljaa tuo aika putosi, niin kuin sieltä kaaviosta näkyy. Otetaan seuraava dia. Sieltä lähdetään seuraavaksi sitten askelpituutta katsomaan. 2.12 tämän meidän vertailukohteen askelpituus, eli siellä meillä näkyykin keskihajonta, joka on 0,04 metriä, joka tarkoittaa sitä, että meidän tuloksemme on erittäin validi. Sitten kun vietiin näitä apuvälineitä pois, niin askelpituus putosi tuonne alle 2 metrin jokaisessa tapauksessa. Lähdetään seuraavalle. Sieltä askeltiheys, joka tarkoittaa, että kuinka monta askelta keskimäärin otetaan sekunnissa. Mielenkiintoista on, että avojaloin juostessa tuo askeltiheys paranee. Ja se voidaan selittää sillä, että avojaloin juostessa tuo piikkareiden paino kun on poissa, niin näin ollen saadaan nopeammin askellettua. Toisaalta loppuaika huono, niin joka tarkoittaa sitten sitä, että yksinkertaisesti ilman noita piikkareita ei saada samanlaista kitkaefektiä tuosta tartaanista kuin piikkarit jalassa. Ja seuraava dian. Siellä näemmekin sitten kontaktiaikaa. Sininen palkki kertoo kontaktiajan, jolloin jalka on maassa. Punainen palkki kertoo meille lentoajan, mikä ollaan ilmassa. Ja niin kuin diasta näkyy, kaikissa muissa tapauksissa paitsi talvivaatteet päällä ollaan enemmän lennossa kuin maassa. Tämähän selittyy tietenkin sillä, että talvivaatteet tuovat huomattavasti lisäpainoa 3-4 kiloa. Ja näin ollen ei riitä tehot enää siinä vaiheessa olla enemmän ilmassa kuin maassa. Kiitoksia seurasta. Tämä oli kilpaurheilu.fin ensimmäinen urheilutestaajat jakso. Palataan astiostolle.